Kevin. Jonne palattaa pulloa. Maken pitäis kuudella meemejä. No mut eiköhän tuo äänet kumminkaan. Noilla kumminkaan missä muuttaa, mitkä ne äänettiin. Ei. Voi vittu. Sit mä lahjoitin Älä nyt vaikuttiin sinne. Sit mä ihan turhaan lahjoitin noin pullot Misjoselle. Eiku Makelle. No se on Markus Misjonen. Joo, niin. Pistä se nyt sinne, jumalauta. Vitun homo. Pistä se nyt vaan siihen ihan normaalisti. Ei no niin, keskity nyt vaan siihen pullojen pauteen ja päätäis tästäkin nyt. Ois pitänyt ottaa se tuhkapuppi. Laita nyt ne jumalauta. Ei. Minkä takia on Kanadan Drive? Monipoodista. Te ette osaa edes pullot. Hei oikeesti. Tästä ei pidä tulla mitkään hauskat kotivideot. Hei Emeli, älä sä nyt sekoo tähän videoon, koska muuten tästä... Palaututtaa tää. Ei nää varmaan palaudu. Ei kun nyt ihan oikeesti, jumalauta teidän kanssa. Kukaan... Tota se ei ottanut. Mä en ala tätä leikkaa, nyt pistä uudelleen. Joku sanoo, tähän tulee enemmän kommenttia siitä, että me ei osata... No niin, sä pääsit YouTubeen, onneksi olkoon vaan. Niin kuin haluat. Nyt ihan normaalisti vaan. Joo. No niin, nyt pistä se nyt juman kautta sinne. Ei oo, mutta en mä noin säkin pääsit YouTubeen. Ai tääkö muka ryttyy? No en mä sitä ota. Mitä vittua? No anna tänne se. No pistät sen nyt perkele sinne. Tuun homo. Hei oikeesti, nyt pistäkää nyt vaan ne pullot. Tässä käy taas näin, kun yrittää jotain videoa teidän kanssa. Pistä siihen rappiin Suomi-fläs. Käyty mitään. Pistät sen nyt sinne. Mä otan ton. Oliko se viimeinen? Jep. Ei, pullo kuitti. Ei, oota, sehän pitää antaa tippua tonne ja sitten... Ei, oota.